No se on Lumiselta Ville, terve. Tähän Valomestari esittää osioon voitaisiin tällä kertaa ottaa nämä inverterit ja vähän lähteä katsoa, että minkälaista inverteriä täältä meiltä valikoimista löytyy. Eiköhän lähdetä tutkimaan. Tällä yleisesti inverteristä puhutaan, niin monesti mietitään, että minkälaista inverteriä sitä mahdollisesti löytyy. Ja tästä meidän valikoimistahan löytyy nyt kolmia erilaista inverteriä. On tämä ihan perinteinen inverteri, se on sinialtoinverteri ja sitten tämmöinen laturiinverteri. Ja seuraavaksi voitaisiin sitten vähän perehtyä, että mihin näistä mikäänkin soveltuu parhaiten. No tämmöisen perinteisen inverterin käyttötarkoitushan on, että se muuttaa tämän minkä tahansa akuston tai jännitelähteen jännitteen sitten vaihtojännitteeksi, mikä sitten taas mahdollistaa sen, että pystytään näitä kotitalouden sähkölaitteita, kuten jääkaappia, muuta vastaavaa käyttää sillä autossa tai mökinne. No mikä se näiden sinijaltoinverteritten käyttötarkoitus sitten on? Sehän nyt ei pohjimmiltaan tästä perusinverteristä eroa, ainoa se tuottaa vaan puhtaampaa jännitettä. Eli sitten nämä herkemmät elektroniset laitteet, kuten ambulansseissa vaikka happilaitteet, on hyvä kytkiä sitten tämän taakse. No seuraavana olisi sitten nämä laturiinverterit. Nämähän on oikein käytännöllisiä paketteja, kun tässä on tosiaan tuo inverteri sekä laturi samassa. Eli sopii hyvin käytettäväksi sitten se aurinkosähköjärjestelmän kanssa, että jos sä tarvit sinne inverterin lisäksi myös laturia, niin tässä on kaikki samassa paketissa. Kannattaa huomioon ennen kuin sitä inverteriä lähtee hankkimaan se, että jos sulla on sähkömoottorikäyttöisiä laitteita, kuten vaikka se jääkaappi, niin nämä sähkömoottorithan nappaa käynnistyessään semmoisen tehopiikin, niin se välttämättä se inverterin nimellisteho ei sitten riitä takaamaan tätä tehopiikkiä, niin kannattaa siis ylimitoittaa se inverteri. No siinäpä niistä sillä lailla lyhyesti. Ja jos näistä heräsi toki kysyttävää, niin sinne meidän asiakaspalveluun voi käydä heittämässä viestiä. Ja mikäli tulee näihin videoihin jotakin aihe-ehdotuksia, niin niitä voi käydä sinne meidän YouTube-kanavalle kommentoimassa. Ja kannattaa muutenkin pistää se kanava seurantaan. Ei muuta kuin mukavaa, alkavaa kesää kaikille.